Nyt katsotaan, mitä Vuoketin urheiluopisto oikein tarjoaa. Ja meitä on vastaanottamassa meidän oman Finlandia hiihtotiimin jäsen, Jukka Hartonen. Terve, terve, terve Jukka. Terve, terve, terve. No niin. Tulee taas Vuokattiin. Onko kunto kova? No, sama kunto kesät talvi. Niin. Aina menee, samaa tahtia. Kyllä. No mitäs täällä nyt Vuoketissa oikein? Minkälaista mukavaa sun tarjoat nyt 2014? No nythän tässä niin kun ollaan tätä 2013, niin ensilumen latu on täällä ollut tuota lokakuun alusta lähtien käytössä. Ja tässä niin kun, 3 kilsaa ulkolatua on ja me tarjotaan hiihtäjille ympäri vuoden hyvät olosuhteet. Myös hiihtotunneli on käytössä sitten niin kun ympäri vuoden täällä, että aina pääsee hiihtämään. Ja täällä on myös hyvät harjoitusolosuhteet kaikille näille lumilajeille, eli myös mäkihyppy yhdistetty, lumilautailu, alppihiihto, ampumahiihto. Tämä on tämmöinen vähän niin kuin hiihtäjien paratiisi. No kyllä, tämä on hiihtäjien paratiisi, että siihen niin kuin pyritään. Mutta myöskin tämä Vuokatti, niin tämä ympärivuotinen matkailukeskus, että täällä on sitten kesälläkin paljon toimintaa ja aktiviteettia ja muuta. Ja täällä on aika paljon ulkomaalaisia. Mä olen monena vuonna käynyt täällä ja huomannut, että täällä on venäläisiä, nyt on japanilaisia täällä ja Koreasta on välillä. Kyllä, kyllä. Et urheiluasiakkaista niin lähes puolet tulee ulkomailta. No, lähdetäänkö katsomaan vähän paikkoja vai? Joo, tässä sateisessa alkutalven säässä. Joo, hyvä. Okay. Mihin päin mennään? No, lähdetäänkö tuonne Vuokattihallille ensin? No, lähet. No Jukka, mitäs Vuokattihalli sitten pitää sisällä? No, tässä Vuokattihalli meillä on uimahalli, missä on uimaradat ja harrastehallia ja vesihieruntaa ja niin poispäin. Sitten urheiluhallin puolella, niin siellä pystyy näitä pallopelejä, salibändiä, lentopallo, koripallo, sulkapallo, tennis. Tämmöiset monipuoliset mahdollisuudet liikkua myös sisällä. Niin paljon muutakin kuin hiihto. Kyllä, joo. Ja tänä päivänä se on tärkeitä oheisharjoittelupaikkoja hiihtäjille ja muille urheilijoille nämä sisätilat. No niin, täällä metsän keskellä on sitten niinku hyppyrimäki. Joo, tässä on meidän 3 pienintä mäkeä ja tuolla vaaralla meillä on sitten isompi mäki. Siellä on ihan kesä kunnossa tää. Joo, kyllä. Näistä hypätään niin kuin kesät talvet. Että. No niin, tää on nyt sitten teidän ylpeys. Maailman ensimmäinen hiihtotunneli. Joo, tää on tosiaan 15 vuotta tässä ollut ja mennään sisään katsomaan. No mennään. No niin, tää on nyt sitten kuinka pitkä tää halli ja kylmä täällä ainakin on. Joo, tää on 2,5 kilometriä pitkä niin kuin edestakaisin hiihdettynä. Ja täällä on semmonen -4–-7 tämä lämpötila. Okei, ja tässä näyttää olla ihan mukavasti maastoakin. Että tää on varmaan ihan Suomen paras siinä mielessä maastoltaan. On joo, tässä on kumminkin semmonen 20 metriä korkeuseroa. Ja tää yhteensä nousuu reilu 50 metriä tulla yhdellä kierroksella. Ja tää on todellakin koko kesänkin auki. Että kyllä on joo. Koko kesä auki. Aina pääsee Vuokatissa hiihtämään. Ja jäähalli, mitäs täällä? Joo, tää jäähallikin tää on kovalla käytöllä ympäri vuoden. Ja kesäisihän täällä pidetään aina Teemu Selänteen jääkiekkoleiri. Ahaa, no mitä se Teemu oikein tarjoilee? No Teemu käy junioreille opettamassa jääkiekon saloja. Ja ahaa. No niin, ja täällä on nyt se teidän testiasemat. Joo, testiasema ja tässä on Snowpolis. Tässä on paljon yrityksiä. Ja sitten Tosokos hotelli myös tässä komplekissa. Ja täältä löytyy sitten ihan baaria ja majoitusta ja ruokalaa. Ja joo, tässä on suhteessa monipuolinen tarjonta. Tai ensinkään oksentamassa tuolla matolla ja sen jälkeen voi mennä sitten syömään pizzaa tuohon. No niin, juuri näin. Ja sitten tietysti syömään, eikö se kuulu tähän urheiluun, se tärkein asia aina. Joo, no toiseksi tärkein treenauksen jälkeen, eiköhän mennä syömään. Niin, että syömällä voi.